Tervetuloa kansainvälisyyskerhoon. Ja meillä on tällä kertaa aiheena keväinen juhla, josta ensimmäinen vihje on tämmöinen rapiseva värikäs nauha. Sin juhlitaan melkein kaikissa maissa jollain tavalla valon lisääntymistä. Ja viimeksi me puhuttiin pääsiäisestä ja pääsiäisen juhlimisesta eri Euroopan maissa. Ja tänään käsitellään mitäpä muuta kuin vappua. Ja toisena aiheena meillä on tänään englantilainen May Day, joka on siis englantilainen tapa juhlistaa tätä meillä tunnettua vappua. Niin päätettiin ottaa nyt sitten May Day tähän toiseksi aiheeksi, koska ollaan kansainvälisyyskerho ja ollaan huomattu varmaan nyt, että on ollut englanti paljon otsikoissa, niin se voisi sopia siltäkin osin sitten meidän toiseksi aiheeksi. Vappuun kuuluu monenlainen hassuttelu ja esimerkiksi vappunaamarit. Ja tähän erikoiseen korona-aikaan liittyy sellainen piirre, että meillähän on tavallaan naamari koko ajan. Mutta voit joo. Myös pukea maskin ilmapalloon. Sillä ilmapallo ei voi saada koronatartuntaa, joten sitä ei haittaa, vaikka olisit koskenut maskiin sormella. Ei haittaa. Ja myöskin koronavappupallo voi olla jotain, mitä ehkä muina vuosina tulee tehneeksi. Toivottavasti. Toivottavasti niin. Mutta tämän vuoden vappuun se voisi sopia. Joo. No, mutta me voitaisiin lähteä nyt vähän miettimään vappua. Ja mulla on täällä taas meidän kaiken maailman juhlat, josta mä luen vähän vapusta teille. Elikkä vappu tunnetaan meillä ylioppilaiden ja työväen juhlana. Keskiajalla vapun juhlijat pistivät talven ja kesän taistelemaan keskenään. Euroopassa erityisesti aateliset innostuivat taistelurituaalista. Suomessa Juhana Herttua otteli maikreivinä eli kesänä turnajaisissa, jotka kesä voitti. Maikreivi puettiin turnajaisiin koreasti, mutta talvea edusti ritari, joka sai päälleen takkuisen turkin. Vapun päivää vietettiin keskiajalla myös Valburgin pyhimykseksi julistamispäivänä. Vanha kansa toivoi meillä kaunista säätä vapuksi, koska sen uskottiin ennustavan hyvää kesää ja runsasta maitovuotta. Lehmät laskettiin navetasta laitumelle pitkän talven jälkeen. Okei, eli Juhana Herttua valitsi sen roolin, eli kevään roolin, joka voitti joka kerta. Aika reilua. Eli kevään ja talven välisestä kamppailusta oli kyse tässä vapun tienoilla. Ja sitä on juhlittu siis Euroopassa tosi kauan. Ja toki myös muualla maailmassa. Kaikkein vanhin versio vapusta, johon myös englantilainen May Day perustuu, on roomalainen Floralia-juhla. Juhlittiin kevään alkua kukkien jumalattaren juhlana. Ja juhlan aikana esimerkiksi tehtiin upeita kukkaseppeleitä. Ja
niihin juhliin kuuluu myös tanssia. Ja nämä kaksi teemaa onkin kulkeutunut ihan nykypäivään asti tässä kevään juhlistamisessa. Englantilainen May Day. Englannissa vappu tunnetaan kevään saapumisen juhlana, May Day nimellä. Entisaikoina Englannissa valmistettiin juhannussalkoamme muistuttava May Pole, eli vappusalko. Se rakennettiin vanhojen purjelaivojen mastoista. Vappusalkoja näkyy yhä siellä täällä Englannissa, esimerkiksi Ikwellin idyllisessä maalaiskylässä. Vappusalon runkoon kiedotaan eri värisiä nauhoja, joita neidot pitävät käsissään tanssiessaan vappusalon ympäri. Nauhat symboloivat päivän pitenemistä, kun tanssijat vaihtavat suuntaa ja nauhat pullistuvat. May Day -juhlassa valitaan kaunein neito, joka nimetään juhlien kuningattareksi. Hänet kruunataan May Queeniksi. Kuningatar saa päähänsä kauniin kukkaseppeleen. Eli täällä on video, josta näkyy tämmöinen perinteinen May Pole, josta lähtee värikkäitä nauhoja. Ja sitten kylän nuoriso tanssii ja muodostaa niistä tuommoisen koristellun pylvään. Sellainen on May Pole, jonka ympärillä tanssitaan. Ja ne nauhat symboloi sitä päivän pitenemistä. Hoista tuli melkein mieleen nämä vappuserpenttiinit. Totta. Näissäkin on monenlaisia värejä ja tämmönen, niitä ei ehkä kiedota minkään ympärille paitsi ihmisten. Mutta voisiko nekin symbolisoida päivän pitenemistä? Ehkä. Ja ainakin sitä, että kun aurinko rupeaa paistamaan, niin tuolla ulkona rupeaa olemaan enemmän värejä. Kyllä. Just kun mä sanoin auringon paiste, niin aurinko paistaa tuolta ikkunalta mun naamaa. Oi. Nyt kyllä kelpaa olla. Joo. Mulle tuli tosta mieleen vähän ruotsalainen juhannussalko. No siinä on myös tuommoisia värikkäitä nauhoja ja sen ympärillä tanssitaan, mutta se on silloin vähän myöhemmin kesällä. Niin, se on joku juhannusperinne sitten, mikä siihen liittyy. Joo. Kurkataan vielä uudelleen tuonne Englannin suuntaan, nimittäin tässä on Cornwallissa vietettävä vappujuhla. Päästään vähän vilkaisemaan, että minkälaisia tansseja siellä on. Ja tuolla on myös koristeltu paikkoja tuollaisilla ruusukkeilla. Ja Suomessa on tapana, että usein no ylioppilaat, jotka myy sellaisia pieniä ruusukkeita papputorilla. Sitten niitä voi ostaa ja laittaa vaikka jonkun paidan kaupukseen. Kyllä näissä kaikissa, niin kun mä ajattelen tätä May Dayta ja meidän vappua, niin kyllä nuo kukat on jotenkin tuommoiset ruusukkeet ja värit on aika yhdistäviä tekijöitä.
Täällä pohjoisessa rupeaa tähän aikaan vuodesta just ensimmäiset kukat pilkistelemään. Sä nähnyt vielä mitään kukkasia tuolla ulkona luonnossa? Joo. Mä oon nähnyt ainakin leskelehtiä ja univuokkoja. Sitten on ollut valkuvuokkoja. Ja muutama krookuksen kanssa. Ja tämä on myös sitä aikaa, kun kylvetään siemeniä ja laitetaan uutta kasvua tulemaan. Ja narsisteja tietysti pääsiäisenä. Aivan. Sitten tuli kukat rupeaa heräilemään. Joo. Siellä näyttäisi kyllä olevan koko kansa kadulla. Kyllä. Mutta täällä meilläkin on vappumarssi. Totta. Tuossa kun lähdettiin katsomaan netistä, että mitä vapusta sanotaan, niin löytyi ihan samoja juttuja kuin sun kirjastakin. Eli Suomessa on opiskelijat, ylioppilaat juhlii vappun aikaan. Sitten se on ollut perinteinen työväenjuhla ja siihen liittyy just tämä vappumarssi. Ja sitten tosiaan kolmanneksi on ollut tämmöinen kevään juhlistus. Eli siinä, missä pääsiäisen aikaa ollaan vielä vähän toinen jalka talvessa, niin nyt aletaan olla ihan reilusti kevään puolella. Samaa mieltä. Kyllä se alkaa siltä tuntumaankin. Sellaisen meidän kohdalla on semmoinen askarteluohje kuin kukkaseppele. Luonnon kukkaseppele syntyy voi kukista, sian kärsämöistä ja päivän kakkaroista. Ensimmäinen kukka asetetaan poikittain vaakasuuntaan. Sitominen aloitetaan vasemmalta oikealle päin, niin että seuraavien kukkien varret kiepautetaan tukikukan ja itsensä ympäri ja asetetaan sitten tukikukan suuntaisesti oheisen kuvan mukaisesti. Mä en kyllä tällä sanallisella ohjeella sitä varmaankaan osaisi tehdä. Olisikohan meillä joku vähän selkeämpi? Joo, samaa mieltä. Täältä löytyy Ylen sivuilta tämmöinen luonnonkukkaseppeleen ohje, jonka linkki laitetaan sitten tähän videon alle. Ja sieltä voi käydä katsomassa ohjeita, tai ainakin täällä on vähän tämmöiset ehkä aavistuksen selvemmät kuvat, mitä se piirros oli siinä kirjassa, niin täältä pystyy katsomaan vinkkiä, että miten saa kukkia sidottua yhteen. Ja tässä ehkä huomaa just tämän, että eri puolilla Eurooppaa nämä juhlat on vähän erilaisia senkin takia, että sää on erilainen. Eli Suomessa ei vielä kasva vappuna niin pitkävartisia kukkia, että onnistuisi välttämättä seppeleiden tekeminen ja täällä nuo seppeleet kuuluu enemmän juhannukseen. Mutta Englanti on tuolla etelämpänä, samoin kuin esimerkiksi Rooma, jossa tämä Floralia-juhla on ollut nimenomaan antiikin aikana tässä toukokuun alussa. Niin siellä on ollut paremmat olosuhteet kukkaseppeleiden tekemiseen. Joo, kyllä se näin taitaa olla, että meillä se menee jo sinne juhannukseen saakka, että päästään kedon kukista sitomaan seppeleitä. Mutta onneksi voi, jos oikein haluaa, niin voi käydä ostamassa jotain kukkia, mistä haluaa tehdä seppeleen. Tai sitten tehdä itse sellaisia ruusukkeita jostain, mitä löytääkään, vaikka suodatin paperista tai silkkipaperista. Ja niistäkin voi saada kivan näköisen seppeleen. Kyllä vain. Ja silkkipaperi on siitä kätevää, että
siitä saa tosi helposti tehtyä erilaisia ruusukkeita. Jos ottaa vaikka tällaisen paperinipun suoraan paketista, niin voi leikata siitä yksinkertaisesti pienen kaistaleen. Ja sitten avata sitä vähän sen. Ja pistää täältä toisesta päästä. Jos on vaikka kuminauhoja, niin niillä pystyy kiinnittämään toisesta päästä tai sitten laittamalla teippiä. Ja tämmöisillä silkkikukilla voi koristella esimerkiksi juhlia. Kansainvälisyyskerho toivottaa hyvää vappua kaikille ja nauttikaa pitenevästä päivästä ja kevätauringosta. Moi moi! Moi moi!